Niin kuuluuko se, mitä minä sanoin? Kenen kanssa sinä juttelit siellä? No, ei kuulu sulle. No kai se nyt mulle kuuluu, mitä sinä teet. Mehän piti olla yhdessä tänään. Ja sanoitko, että olet lähdössä jonnekin. Anna tänne se. Anna nyt tänne se. Se on mun oma asia, kenen kanssa mä juttelen. No kai se nyt mulle kuuluu, kenen kanssa. Mulla on oma elämä, saatana. No, mikä oma elämä? Hankisit siihenkin joskus omaa. Lähetisit jonnekin itsekin ulos. Mä nyt lähen, saatana. No. Siitä on tullut ihan sietämätöntä. Mulla ei ole enää yhtään omaa elämää. Enkä mä aio enää kestää sitä yhtään pidempään. Se on aina sama homma kuin mihin se mietit, kenen kanssa ja... No terve. On joo. Ja mä kuulin jotain semmoista. Kerto kyllä. Eikö sun kannata sitä välittää? Mä kuitenkin sen verran ymmärrän. No Ella vielä hetki. Sitten kun se sanotaan rauhoittaa. Älä puhu sille satana ämmälle. Lopeta se puhelu! Thank you.
kävi kaikki niin nopeasti. Ei sinä ehtinyt väistää. Hanna! Et kene tehdä yhtään mitään, usko pois!